Joo, mä oon Jasse. Soitan Hybrid Childrenissa kitaraa, laulan ja pääosin teen biisit. Mä oon kotoisin Lopelta, eli siis ihan perunapellosta, eli sellaisesta paikasta, missä ei todellakaan ollut yhtään mitään. Että vaihtoehdot oli se, että olisit juossut pururataa rinkiä tai hypännyt johonkin hiekkalaatikkoon pituutta, ja ne ei kiinnostanut mua yhtään. Ja sitten kuulin tietysti rockmusiikkia jostain harvoista kanavista, mitä siihen aikaan nyt oli, koska ei radiossakaan ollut kuin 2 kanavaa, televisiossa 2, ja rockmusiikkia tuli tosi harvoin. Mutta sitten kun sitä rockia kuuli, niin se niin kun oli todellakin, niin kun sä todellakin muistit ne biisit, mitä sä olit kuullut. Sitten kun sieltä tuli ensimmäiset Hurrikaanisin Täällähän sinä lässit, niin sehän oli sitä auttamatta niin sitä mukaan selvää, että mitä mä teen. Mä aloin alun perin tekemään biisejä lähinnä sen takia, että mä en oppinut soittamaan kenenkään mun biiset, koska homman nimi oli kumminkin Punk silloin, kun aloitettiin, eli mä olin ihan pieni poitsu. Ja mä yritin kovasti opetella jotain Karanteenin Vihaan John Travoltaa ja Ramonesin biisejä, mutta siitä ei tullut mitään, koska mun sävelkorva ei riittänyt siihen, niin sitten alettiin vaan rämpyttää. Sitten kun pistät sormet otelaudella ja tällaisella sormi suorana otteella alkoi rämpyttää, niin sitten siitä se niin lähti. Et se oli vasta ainoa tapa niin aloittaa koko hommaa. Et teki omia biisejä, niin silloin ne on aina automaattisesti oikein, koska kukaan ei tiedä, miten niiden on ollut tarkoitus mennä. Monet on aina kysynyt, että minkä takia mä tein hybäreitä vuodesta toiseen. Ja mulle se on niin kuin itselle hyvin yksinkertainen juttu, että se on sen takia, että niin kuin mä saan helvetin hyvän fiiliksen siitä, että kun sä oot tehty jonkun biisin valmiiksi ja sellainen, että sä tiedät, että tää biisi on hyvä ja tää soundaa hyvältä, kun soittaa sen jätkiä kanssa. Että se on niinku se pääpointti. Ja kaikki muu siihen on sit semmoista niinku bonusta, että jos sit joskus silloin tällöin sattuu edes jotain rahoja saamaan, niin tietysti se on jees, mutta se ei ole millään lailla päämotivaattori tässä hommassa ollut mulle koskaan. Mun tausta on siis se nimenomaan tää maalaispoikameininki, niin mulle ei tulisi niinku mieleenkään muuttaa takaisin maalle. Ehkä sit siinä vaiheessa joskus, kun mä oon 100 vuotta, niin sit mä voisin ehkä sitä miettiä, mutta muuten niinku mä viihdyn Helsingin kalliossa, mä haluun sen takia, että mun niinku ympärillä on jotain sellaisia chanceja, että mihin mennä ja mitä tehdä, että koska mä oon siellä perunapelossa tosiaan asunut 20 vuotta. Et joku saattaa luulla, että niinku musiikki on mulle semmonen, niinku, että jo, mä oon niinku henkeä ja vereä ja niinku rämpötä kitaraa päivätolkulla ja kuuntelee jotain vanhoja punk-levyjä, mutta se ei niinku pidä paikkaansa, että mieluummin mä niinku katselen hyviä leffoja ja lueskelen kirjoja ja vaan yksinkertaisesti fiilistelen. Et mä oon sellainen fiilistyyppi, että se on niinku se, että pääasiassa, että mulla on hyvä fiilis ja mä oon niinku onnellinen siihen sen hetkiseen tilanteeseen, mikä mulla on. Et kaikki mun niinku materia ja semmoset niin sanotut, mihin nyt yleensä ihmiset tähtää, monet niin kuin jokin työhön ja uraa. Tietysti voi ajatella, että hybäritkin on siinä mielessä ura, mutta se ei välttämättä vaan tuota mitään. Mutta mä en ole sellainen uratyyppi niin kuin millään lailla. Tämä mun antimaterialistinen maailmankatsomus niin sanotusti, niin se on hemmetin hyvä siinä mielessä, että kaikki se, että mistä mä oikeasti niin kuin diggaan, niin ne on periaatteessa nykyään voi sanoa ilmasta. Kalliossa on maailman parhaimpia kirjastoja. Ja koko Stadi-kirjastosysteemi on niin loistava, että sä saat sieltä kaikki Blu-rayt ja levyt ja kirjat ja kaikki, että sulla on niinku ihan mahdoton määrä virikkeitä, eikä sun tarvi maksaa niistä mitään. Et en mä kaipaa mitään purjeveneitä eikä mitään niinku ihme lasketteluvempeleitä eikä mitään, mikä se nyt voisi olla tosi kallista. Varmaan joku surffaus, pitäisi lähteä johonkin Etelänmaille sitä tekemään monta kertaa vuodessa, niin mä en kaipaa sellaista, että kaikki mitä mä niinku diggaan, niin ne on lähestulkoon ilmasta. Niin, että siihen, että mihin mä sit oon menossa, niin, tai mihin yleensäkin, ja tarkoitan täällä nyt jotain muuta kuin bändihommia, niin sitähän mulla ei niinku minkäännäköistä hajua. Ja periaatteessa, vaikka sitä joka päivä miettii, niin eihän siihen tule mitään tolkkua. En mä tiedä oikeastaan, halusinko mä edes tietää, että jos mä tietäisin, että missä mä oon 5 vuoden päästä, niin periaatteessa jollain lailla mä kelaan, että se on vähän pirun tylsää. Olisi varmaan ehkä niin kuin mielenkiintoista, mutta silti en mä halua tietää sitä. Pitää niin kuin homman paljon mielenkiintoisempaa. These are the moments.